Ojo, onpas pimeä. Valoa kansalle. Mulla oli iltatanssit tässä ja minusta tuli vähän kuuma. Hyvää kuuluu, kiitos. Mitäs sinulle? Hei, kissa naukuu. Iltaa. Mun piti kylläkin tiskata, mutta no, eiköhän me nyt tiskata. Tiskata nyt sitten. Kun laitoin ne tuohon jo likomaankin. Tylsää. Jaa. Miksi on tylsää? Laita musiikkia soimaan ja tanssit vähän. Tai laulat. Katot leffaa, me kävelylle. Miten niin on tylsää? Aina keksii jotain tekemistä. On tämäkin tiskaaminen tylsää, mutta... Se jonkun tehtävä. Yksin ei onnistu. Mikä? Laulaminen. Laulaminen ja tanssiminen onnistuu yksi oikeasti. Ahkera. No en sitä kyllä sanoisi ihan näinkään, mutta... En ihan näinkään väittäisi kyllä. Joo, huomaan itsekin tuhlaan vettä ihan liikaa. Semmosta se on, kun ollaan totuttu siihen, että vettä on paljon. Niin, iltaa. Äsken oli tanssiaika ja nyt on piskausaika. Saunoa en. Mä käytiin eilen saunassa. Mitäs mä oon tänään tehnyt? Käytiin kävelyllä. Venyttelin. Yritin naksutella mun selkänikamia. Tein videoita. Siinä se melkein olikin. Katoin telkkaria vähän aikaa. Laitoin nämä likomaan ja... En paljon mitään järkeä. Lopettaa rasvan käyttöön, tuntuu, että aina on rasvaa joka paikassa. Ei öljy haittaa, mutta kaikki eläinrasvat. Mitäs teillä on iltaohjelmassa?
Mulla ei oikein mitään ihmeitä. En tiedä, pitäisikö vähän maalata. Mä ehkä tänä iltana enää jaksa. Kestää tänään on perjantai. Kolmas live, jaha. Joo, mä oon nyt tehnyt livejä aika paljon. Ja YouTubesta ne löytää sitten, jos... Jos haluaa. Hei, kissa, et mene sinne. En tiedä, pystyykö semmoisia mitään tanssilivejä pitämään, koska... En tiedä näitä tekijäoikeusjuttuja sitten. Se on vähän vaihtelee. Joskus kaikkia... Mä oon laittanut Instagramiinkin näitä TikTokkeja joskus. Ja joskus mykistetään se musiikki. Joskus taas ne saa olla siellä. Että ota tuosta nyt selvää. YouTubessakin on ne saanut laittaa sinne, mutta niitä ei voi laittaa niitä mainoksia. Tai siis. Siis ne menee niille musiikin tekijöille. Vähäiset mainostuvat. Huhhuh, tuli kuuma. Huono kunto. Tänään tuli kävelylläkin hirveän kuuma, en tiedä mitään. Mummo taiti varmaankin. Kuunnelkaa mun viemäriä. Joo, se pitäisi avata, mutta en ole nyt vieläkään saanut aikaiseksi. Se ei ole niin innostava ajatus ryhtyä avaamaan sitä. Niin... Antaapa vielä olla. Kyllä se tolleen kuruttaa. Hyvä kuuluu. Kuuma tuli kun tanssin. Ei sen ihmeempää. Ja nyt aletaan sitten kolmansia rokotuksia antamaan. On se kumma. Eli kaksikaan ei riitä. Nyt annetaan jo kolmatta. Meni kyllä vähän ohite äsken, että kelle ne aloittaa ne kolmannet rokotukset, varmaan näille vanhuksille. Niinkö. Napamies. Niin. Ei mun navassa ei ole mitään katsomista. En tykkää omasta navastani, vaikka onkin... No, sitä ei virallisesti sanota napatanssiksi, vaan itämaiseksi tanssiksi, mutta... Joo, ihan samaa mieltä minä olen kyllä, että... Kyllä rahaa on palannut ainakin, ja keneltä tasku?
lääkefirmoja omistaa. Nyt kannattaisi olla vähän lääkefirmojen osakkeita, mutta voi olla, että tulisi itsellä ainakin semmosia moraalisia. Moraalisia tämmöisiä ristiriitoja, jos omistaisi lääkefirmojen tai aseteollisuuden osakkeita. En halua osallistua sellaiseen. Oletteko avannut viemäriä niille? En mä kyllä haluaisi niitä kauheita myrkkyjäkään tuonne laittaa, että kyllä kai mä avaan sen ihan. Niin, ei olekaan. Niiden tarkoitus on tehdä rahaa. Jos jostakin kerran kerran tai useammankin kerran kuulin ja luin, että Kiinassa joskus lääkärille maksettiin niin kauan, kun ihminen pysyy terveenä. Ja sitten kun se sairastui, niin sille lääkärille ei enää maksettu. Eli sen lääkärin etu oli, että ihmiset pysyy terveenä. Mutta meillähän lääkäri saa silloin palkkansa, kun ihmiset on sairaita. Mä haluan näyttää teille kiviä, joo, kyllä, koska nyt vähän kokeillaan tämmöstä jalkahierontaa. Mä huomasin lenkillä, että mulla oli semmonen kipeä kohta täällä tossa keskellä ja tossa kohdalla suunnilleen. Ai että. Ottaa aika hyvin siihen oikeaan kohtaan. No, mulla on semmoset jännät tohvelitkin, missä on niinku semmoset puiset, missä on semmosia nystyröitä. Vasemmassa jalassa ei oo. Joo, se on ihan selkeästi se oi. Onpas kipeä. Joo, se on ihan selvästi se hermo, mikä mä oon yrittänyt nyt venyttää. Vaatteet mulla on päällä. Niin se on ihan selkeästi se hermo, mikä mä oon yrittänyt venyttää, kun mä se on justiin menee jostakin tästä se hermo. Näin jotenkin. Sitten se tuntuu kyllä tänään polvessa ja tuolla nilkassa asti. Mutta niinhän ne, ja herman päätähän menee sitten tuonne jalkapohjaan, missä on koko niin kuin kaikki sun elimet ja pää ja kaikki. Ei ole voimapyörää. Joo, en ole tehnyt vatsalihaksia edelleenkään. Tehänpäs nyt. Just nyt. Meillä oli joogassa tämmönen vatsaliike. Mikäs tuolle puolelle.
siis tämmönen, sen nimi on joku laiva. Ai häntä lurti se. Siis tästä voisi laittaa jalat suoraksi, jos pystyy. Minä en pysty. Tässä kaikki. Tässä pitäisi pysyä sitten pitemmän aikaa. Ei tuo hirveästi ota mahaan, mutta se En mä tiedä. Se on vaan semmoinen, ettei mennä pysyä siinä. En mä saa jalkoja suoraksi. Joo, vatsalihakset on mun inhokki. Jutska. Syönpäs vähän salmiakkia. Näitä. Ihan parhaita. Puetaan päälle. Kyllä siinä tanssiessa vaan lämpenee mulla jätkä. Aloitin, niin oli kylmä ja kaiken maailman villapusarat päällä. Kyllä niitä vaan joutuu vähentelemään sitten siinä. Joo, itse asiassa mun pitäisi tästä lähteä jonnekin. Joo. Tukkokin vaan vaalenee. En ole vieläkään laittanut väriä siihen. Laitanko pinkkiä vai punaista? Tai siis itse asiassa on useampia vaihtoehtoja. Pinkkiä tai tämmöistä vaaleita roosaa. Tai punaista. Siinistä, en mä tykkää sinistä. Eikö ole hieno paita? Oletteko pelannut joskus tämmöistä peliä kenties? Hurjan jännittävä tietokonepeli. Siellä oli aika lämmin ilma tänään, vaikka oli vain 11. Pac-Man, niin. Klassikko. Joo, mäpä otan kynsilakaan ainakin mukaan. Mitäs väriä me laitettais tänään? Mun on pitänyt tilata sitä semmoista keeli. Siis mä haluaisin tehdä keelikynnet. En niitä. Minä en halua kasvattaa yhtään. En laita tippejä, mutta sitten kun teille miehille tiedoksi, sitten kun laittaa lakaan, niin se kestäisi 4 viikkoa, että ei tämmöistä niinku, näähän ei kestä paljon mitään, kun no ei mullakaan ole aluslakkaa eikä päällyslakkaa eikä mitään semmoista. Mutta semmoista tärkeää tietoa teille.
Niin, laitetaanko kynsiin mustaa, vihreätä, tätä vai? Violettia vai semmoista helmiäisvalkosta. Mikä olisi kiva? Mäpäs hain vähän niitä tuolla. Turkoosia ei ole. Joo, enkä löytänyt vihreitä, että nyt olikin vaihtoehdot väheni. Violetti, musta. Näyttää kyllä ihan vihreältä tässä, mutta mustaa se on. Tämmöstä. Metallihohto vaaleanpunasta. Ja ei ole noin sinistä mitä kuvassa, mutta tuommoista ihme kimalletta. Tätä voi kyllä laittaa siihen päälle. Onko ehdotuksia, mitä laitetaan? Itse jos mä laittasin, niin mulla on kyllä violettia ollut viimeksi. Ja nyt sitten vihreätä sinistä huuliin. Vaaleanpunainen on ihan tylsä. Joo, mä haluaisin mustaa ja siihen ehkä vähän kimalletta. Pelkkä kimalle ei taida onnistua, kun se on niin tuota. Joo. Tai sitten pelkkä musta. Mutta jos ei tule äkkiä ehdotuksia, niin tuota musta se sitten on.
Joo, ei ollut huuliin laitettavia jutskia. Olikin lakkakynsi. Ottu jumiin. Mutta nämä pitäisi ensin saa pois tietysti. Ja mä en tiedä, missä mun poistuaine on. Nää tehän ne rapsuttamallakin tietysti. Niin. Mitä teette tänään? Teettekö jotain jännittävää? Eikös baaritkin ole vapautunut? Onko ne joka paikassa vapautunut jo? Kaikki. Vai onko Hesassa vielä jotain rajoituksia? Lyhemmät. Täällä on ainakin meillä on vapautunut. Ja nyt mä paistun. Niin, että. Joo, eihän kukaan nyt näin perjantai-iltana kerkeä lastenohjelmia. Niin varmaa. Tai et katella aikuisten ohjelmia. Vai lasten ohjelmia? Mikä on ohjelman nimi? Ryhmä Hau, kerro vitsi. En mä osaa vitsiä. Olipa kerran prinssi, jolla oli sen pituinen se. Ha, ha, ha. Ai ryhmä Hau, mä ajattelin, että sä katsot kattokassista. Tarkenenkohan mä näillä lekkisillä, mitä luulette? En varmaankaan. Alle 10 astetta näyttää meillä. Otetaan housta mukaan. Minä en ainakaan halua olla sisällä ja katsoa jotakin telkkaria. Se on mälsää. Tietysti samalla voi venytellä aina, mutta olisi kiva tehdä tulet pihalle. Totinen live vai niin? No kerro jotain hauskaa. Kerro sinä vitsi. Ulkona on pimeää, niin onkin. Sehän onkin sitten siistiä tehdä tulet sinne. Ja... mutta.
En tiedä. Olisi kiva paistaa kyllä makkaraa, kyllä. Nyt maistus makkara. Chili makkara. Kyllä se vaan pihalla maistuu nuotiomakkara oikein hyvälle. No, hyvälle. Siis eihän nuotiomakkara tietysti sisällä oikein saakkaan, mutta ongelma on siinä, että kaveri on vähän kippeä, niin tuota. Ja en tiedä, hyödyttääkö ottaa tätäkään liveä. Ei varmaan pysty autossa pitämään, koska siellä on niin pimeätä. Että varmaankin joutuu sitten sammuttamaan. Työttä pimeyttä haluaa kahtoa kuitenkaan. Joo, mitäs mä tarvin takki päälle? Joo. Mikäli on liian pimeätä, niin mä sammutan tämän kohta, mutta joo, on täällä aika kyllä pakko pistää alusta. Toisetkin lökäpöksyt. Mä en oikein tykkää tämmöistä lökäreistä, mutta onhan ne lämpimämmät kuin tämmöset ihon myötäiset. Carolina Reaper. Enpä oo syönyt varmaankaan. Siis minkä firman se on? Mä tykkään oikeastaan, siis Lidlissä on sitä chilimakkaraa, tai ei kai sitä enää ole, vai onko, en minä tiedä. Oliko se vaan kesäajan. Mutta joo. Eiku joo, on mä maistanut. Joo, se oli vähän liian tulista. Sitä paitsi mä tykkään siitä, mikä se on, chili juusto se on, chili juustomakkara Wilhelmillä just, mun mielestä se on parempaa, se on semmoista mehukasta. Mutta nyt lähdetään. Tarvitaanko me hattua, otetaan tässä mukaan. Niin, jos mä sen laitan sen lätsän. Eiku se, että onko se mun autossa. Jaa, kissa aikoo mennä ulos. Ei täällä ulkona vielä niin pimeetä oo, mutta kamerassa näköjään on pimeetä. Olen sininen.
Oi, miten ihanat silmäpussitkin on. Kaveri ei on minun. No korolla siinä lukee, että työ nähnyt mitään kuitenkaan. Joo, eipä taian näkyä mitään. Videonkaan ei saa tuota... Ei saa tuota valoa. Mulla olisi kyllä semmonen rengasvalo. Mutta mä tiedän hyödyttääkö se mitään. Voidaan me testata. Tai no ei me nyt testata yhtään mitään. Jos ei näy, niin sitten lopetetaan. Ei siinä sen kummempaa. Se on kun tämä Suomi on tämmönen. Silloin se on. Laitanko mä oven hukkoon? Ai näkyy. Näkyyköhän se paremmin sitten teille kuin mulle. Mitäs meinasit? Ei se nyt osaa päättää. Niin. On mulla pöllöpöksytkin. No niin, täällähän on pimeätä kuin kaivossa. Että eiköhän me sitten sanota, että hei paralla. No katsotaan, laitetaan nyt ensin auto käyntiin ja... Joo. Heippa. Näiden kuvien kehittäminen, koska nämä ovat menneet pilalle. Ei tällaisia värejä voi olla.